Iiro Vehmanen, tilanne 2-0. Mikä fiilis? No hyvä fiilis, hyvä fiilis. Ei siinä mitään. Tuto painaa aika kovaa. Meillä on 30 äijiä. Ja sovittiin tätä ihan kaikki ton jäällä, mitä on. Ja katsotaan sitten pelin jälkeen taulu. Nyt näyttää hyvältä, mutta ei voi kyllä hengähtää. Tuliko höyryjuna päälle? Tulee varmaan vielä kovempaa jatkossa. Tällä viikolla Seija Myrsky riepotteli Suomea. Pelottiko, kun Olli Lindholm oli yöyhtiön kanssa laivalla? No pelotti on todella paljon kyllä. Taisi siellä on Mustajärven Pateki. Kyllä pelotti. Olis kokenut suomalainen iskelmä ja rock ja rockmusiikki aika kova kolauksen, jos olisi. Onneksi kaikki sujuu hyvin. Kyllä. Hei, sitten olisi toinen erä edessä. Miten siihen lähdetään? No niin kuin asia numero yksi, mitä hän on ekaksi, niin sovittiin, että lyödään ihan kaikki likoon, mitä jätetään, sitä jatketaan. Ja toinen asia sitten, mä en tiedä Osku, että säkin oot laulumiehiä kovin, niin toi semmonen suomalainen punk rock yhtye kuin Glamyria on tehnyt yhden aika hieno ja osuva laulu, niin mä voisin vetää sitä pienen pätkän sitä, jos se sulla käy. Anna mennä vaan. Musta ei kai ikinä taida aikuiseksi olla, enkä sitä halua. Mä vain tahdon pitää hauskaa, mä en kai ikinä tahdo aikuiseksi kasvaa, enkä sitä halua. Mä vain kuljen pilkeä silmäkulmassa. Riittääkö? Hei, kiitos Iiro.